Varieté ja varinkoittelijat Titanium 2000. Ja annetaan suuret aplodit näille kolmelle joukkueelle. Ja kapitottaa tänään Lokotiimin urheilijat sekä Titan joukkueen tytöt. Ja kapteeni Erä Alessa. Joukkueessa kilpailevat tänään Heini Kolopainen, Matilda Mäkinen, Aino Mataja, Janina Kaukomaa, Lotta Koivisto, Inka Lindström, Riina Ruismäki, Fanny Palliin, Tea Ilhunen ja Olivia Ylijuuri. Joukkuetta valmentaa Heini Tuotinen, Liisa Somer, Roosa Martikka ja koreografiasta vastaa Heini Tuotinen. Sportclub Vantaa Varieté. Joukkueessa kilpailevat Kiia Pytönen, Julia Latvala, Jasmin Näspä, Janna Peltonen, Maria Kolja-Koova, Johanna Saunamo, Milla Tolvanen, Amanda Graan ja Annika Kiinni. Ja joukkuetta valmentaa Kiia Kuusela.